No nyt sen uskaltaa jo ääneen sanoa, nimittäin kevät alkaa ensi viikolla ainakin maan etelä- ja keskiosassa oikein rytinällä. Eli malttakaa vielä tämä vilpoinen pääsiäisviikonloppu. Toki silloinkin auringonpaistetta suureen osaan maata riittää. Päivisin tullaan jo vähän plussan puolelle, mutta yöt on vielä hyvin kylmiä. Mutta katsokaapas, mitä tuossa ensi viikolla sitten tapahtuu. Nimittäin tämä suihkuvirtaus vihdoin näyttäisi ottavan pohjoisemman reitin ja päästävän Suomeen etelästä huomattavasti lämpimämpää, mutta samalla myös kosteampaa ilmaa. Eli sateita on tiedossa, mutta ne tulee Etelä- ja Keski-Suomessa vetenä. Lumet saa siis kyytiä ja ensi viikolla ensimmäistä kertaa tänä vuonna voi mennä jopa 10 astetta rikki, eli kevättä kohden.